Hirmuiset järjestelyt. Mäntyharjossa tullaan vielä taistelemaan noista paikoista, mutta Pertti myy niitä netissä. Yleisö näytös kello 19 ja koko ensi viikon ja tästä eteenpäin jokainen näytös. Siellä on mahdollisuus päästä testaamaan Flexan peliä. Hyvä yleisö! Meillä on nyt toinen maailman ensi-ilta tänään. Meillä on ilo ja kunnia täällä Mäntyharjossa tänään kokea ja nähdä ja kuulla maailman ensi-iltaan tuleva luontosinfonia-elokuva, josta tulee tänne kertomaan Hanna Kauppi, Marko Röör ja Arto Heikkinen. Pitemmittä puheutta, Hanna, ole hyvä. Loistavaa, että olette täällä. Ja täydellistä, että ne luontosinfonia pääsi tänne. Täytyy sanoa, että sen ensimmäisen kokemuksen jälkeen tuolla penkissä, niin teillä voi olla ihan mukavaa siellä istua ja kuunnella tätä elokuvaa, koska tätä pitää ehdottomasti juuri niin kuunnella. Me on MRP:llä tehty luontoelokuvia nyt pitkään. Järven tarina, sitä ennen metsän tarina. Ja niihin kaikkiin liittyy meidän rakkaus suomalaiseen luontoon ja hienoon musiikkiin, jota Panu-Aatio on meille näin tehty. Ja meillä on 12 vuoden uskomaton luontoarkisto, koska niin kuin voitte varmaan kuvitella, niin tuollaiseen luontoelokuvan kuvaamiseen, niin se ei käy ihan sillä tavalla, että me mennään sinne jonnekin pusikkoon ja sitten tulee eläin ja sitten me päätetään, että se on valmis. Vaan sitähän kuvataan ja kuvataan, joten meillä on satoja, tuhansia tunteja materiaalia. Ja kaikesta tästä, että miten hienoa materiaalia meillä on tallessa, minkälaista musiikkia meillä on. Että me lähti Markon kanssa jo jonkin aikaa sitten sellainen ajatus, että miten tällaista musiikkia ja kuvaa voisi yhdistää. Mietittiin konserttia ja sitten ajateltiin, että no ei ehkä, paitsi että ehkä kuitenkin. Ja sittenhän me tehtiin se konsertti, eli ihan oikea live-konsertti, jossa oli meidän materiaalista leikattu alku, tai siis ensimmäinen puoliaika ja toinen puoliaika esitettiin se suurelle yleisölle. Panu teki musiikkia siihenkin, siinä oli järventarina ja metsäntarina musiikkia, mutta se oli vain kertaluonteinen tilaisuus. Saatiin sinne vain se kourallinen ihmisiä ja ajateltiin, että kylläpä haluaisi muutkin nähdä. Jotenka siitä lähti sitten ajatus siihen, että mitä varten ei. Ja kun kerta meillä oli uskomaton arkisto, joka on kuitenkin nyt 12 vuoden aikaa, 12 vuoden aikana kerätty, niin päätettiin, että tehdään tällainen kunnianosoitus suomalaiselle luonnolle. Siitä idea luontosinfoniaan. Ja kohta te näette sen kankaalla, mutta ennen kuin päästään ihan siihen asti, niin ohjaaja, toinen tuottaja Marko Röör kertoi vähän enemmän omia ajatuksiaan ja toki sitten myös Panu Aaltio, meidän sävehtiä. Kiitos. Anna, kiitos siitä, että olet tuottanut tämän elokuvan ja sinnikkäästi pitänyt meidät liikkeessä näiden vuosien ajan. Ja kiitos aivan upeasta mahdollisuudesta saada esittää tämä elokuva tosiaan maailman ensi-iltana. Meillä oli tästä Brysselistä yksi esitys, mutta älkää kertoko kellekään, että se ei ollut oikeasti tämä valmis elokuva. Se oli vähän niin väliversio, joka me esitettiin maailman ensi-iltana siitä versiosta, mutta tämä on nyt tämä lopullinen ja todellinen elokuva. Kiitos Flexsoundille ja Mäntyharjulle. Tämä on meille jännittävä hetki varmasti Panun kanssa. Mä kerron niin kuin elokuvan tekijät aina itsekkäästi siitä omasta näkemyksestä tai omasta intohimosta, miksi näitä elokuvia. Mä oon koko lapsuuteni viettänyt tässä ihan teidän naapurikunnassa kesät, paljon viikonloppuja. Ja tämä Arto Heikkinen, joka ei nyt kuitenkaan tule kertomaan mitään, hän on mun lapsuuden ystävä, joka on näissä elokuvissa ollut mukana ja joka kanssa on kouluttu näitä upeita luontomaisemia täällä. Ja mä olen aina haaveillut siitä, että jo pienenä, että musta tulisi elokuvan tekijä. Mä saisin näyttää ihmisille, viedä ihmiset sellaisiin paikkoihin, joita he eivät muuten tule koskaan näkemään. Esitellä sellaisia tapahtumia, joita luonto on mulle näyttänyt,
tiedän, että mä en ehkä koskaan toista kertaa niitä näe. Muuta kuin sitä kautta, että mä teen niistä elokuvia. Ja tämä unelma on pikkuhiljaa muuttunut todeksi, kun musta tuli elokuvan tekijä. Ja siinä on aina ollut sellaisia välihaaveita, aina jokainen elokuva, että nyt me saadaan tähän jotain uutta. Ja oikeastaan tämä trilogia, joka on nyt ihan valmistumassa täyteen mittaansa, alkoi Metsän tarinalla, sitten jatko Järven tarina ja parhaillaan kuvataan Tunturin tarinaa. Arton kanssa just tullaan Tykkylumista Tuntureilta ihan tätä tilaisuutta varten. Ne on jotain sellaista, mikä on sitä omaa kokemusta ja omaa tunnetta siitä luonnosta. Kuitenkin elokuvan tekijälle on aina valtava ponnistus löytää se tarina ja jotenkin saada siirrettyä se oma tunne. Näin tämä minun vaikuttaa ja kun mä näen ton maiseman, niin minusta tuntuu tältä. Ja kun sitten Panu Aaltio rupesi säveltämään meidän elokuviin, ensin ihan näytelmäelokuviin musiikkia ja sitten vihdoin päästiin tähän suomalaisen luonnon ylistykseen kiinni. Ja hän alkoi antaa sen tunnetilan sille luontokokemukselle, joka itsellä on ollut. Se muuttui jotenkin täydelliseksi. Se, että kuinka välittää, miltä tuntuu, kun sä näet luonnon ihmeen. Ja kun me sitten tehtiin näitä elokuvia ja Panu niihin sävelsi musiikin, niin mulla oli koko ajan semmoinen tunne, että voisiko tehdä luontoelokuvan, jossa ei enää tarvitse sanoja. Jossa se luonto tapahtumina siinä näkynä oikeastaan puhuttelee. Ja sitten joku vielä suurempi voima kuin se kuvan voima kertoisi sulle, että miltä se luonto tuntuu. Ja tämä oli oikeastaan se, joka mua askarrutti peräti jo 90-luvun alkupuolelta, että tuleeko semmoinen päivä, jolloin en enää tarvitse niin kuin sanoa mitään. Mä olen vaan pieni välikappale siinä. Ja joku paljon suurempi voima kertoo, mitä se luonto on. Luonto ei ole niin kuin, se ei puhu, se puhuttelee. Se oli se lähtökohta. Ja tietysti Panu oli aika helppo mies puhua tähän projektiin, koska hän on yksi maailman kirteimpiä. Ja vaikka kuinka mahdottoman ajatuksen heittää, niin aina Panu oikeastaan vaan niin kuin, no kyllä, miksei. Koko tämä konseptiajatus oli oikeastaan vähän pähkähullu, mutta me haluttiin, että Suomen satavuotiseksi kunnioitukseksi me halutaan tämä konsertti, mutta tosiaan se yksi konsertti häviää aikaan ja siitä ei jäänyt kuin hirveät tussat, miten vaikeaa ja pelottavaa on, kun pitää oikeasti niiden ihmisten soittaa siihen meidän kuvan rytmiin. Ja jotenkin tuntuu, että kyllä meidän on palattava ja kiitos Hannan, hän uskalsi niin kuin lähteä siihen ihmeelliseen seikkailuun. Ennen kuin annan Panulle tämän mikin, niin minun on pakko saada kertoa, että tämä versio, jonka te näette, on 92. leikkausversio. Me ollaan leikattu, katsottu, kuunneltu, leikattu, keskusteltu, ei toimi, lähdetty kuvaamaan. Tietysti tässä olisi hieno, kun olisi vielä Teemu Liakka, meidän kuvaajamme, joka on nämä visiot loihtinut. Ja aina katselun jälkeen yhdessä toinen, ei tämä oikein nuo kuvat, että täytyy lähteä kuvaamaan. Mutta lopulta sitten tuli päivä, jolla Hanna sanoi, että nyt ei enempää. Mutta myöskin tuli tunne, että oikeastaan juuri mitään ei enää olisi halunnut tehdä. Aina jotain, mutta ei paljon. Mutta mä annan Panun puolestaan puhua, koska hän joutui siihen kurimukseen, kun me leikattiin kuvaa ja muutettiin, niin totta kai musiikkia piti ruveta myöskin säveltämään uudestaan ja soittamaan uudestaan ja sovittamaan uudestaan ja mittaa muutettiin, että miltä se tuntui säveltäjästä. No niin, joo, siis tämä oli sinänsä hirveän kiva projekti, koska usein kun ei pääse elokuvamusiikkiin pääse palaamaan jälkeenpäin, että se tehdään usein aika kiireessä aikataulussa ja sitten se on siellä maailmalla ja se on semmoisena ikuisesti. Tässä niin pääsi vähän semmoisia asioita, mitkä oli jäänyt hampaan, kun ensinnäkin tietysti me tehtiin näistä
sinfoniorkesterin sovituksia sinne konserttiin. Että aikaisemmin tehty vähän pienemmän kokoonpanoa, mutta täällä oli ehkä takaraivossa se, että olisi aika kiva, jos tämä olisi sinfoniorkesterin. Sinne konserttiin päästiin tekemään ne versiot ja myöskin tekemään niitä vähän niin kuin lisämateriaalia, ihan sellaisia uusia osioita, missä on ehkä tehty jotain kompromisseja, koska tietysti musiikki on elokuvassa vain pieni osa ja pitää mennä siis sinne vaikka kertojen ääni päähän, niin musiikin pitää antaa sinne tilaa. Mutta sitten ne ei ole vain musiikki ja kuva, niin pystyy musiikilla tekemään ihan uusia asioita ja se on niin sellaisia kohtia, mitkä on aikaisemmin jäänyt ehkä vähän katkaista kesken, niin pääsi niin antaa musiikin vielä edelleen. Se oli tässä tosi mahtavaa. Ja tämä on hyvin erityinen projekti. Olen niin iloinen, että täällä on tutustunut tämmöisen henkilön, niin kuin Marko ja Hanna, jotka niin näin välittää musiikista niin kuin taidemuotoja ja ymmärtää sitä, että se on hirveän etuoikeutettu asemansa välttää. Joo, ehkä me päästetään teidät katsomaan elokuvaa. Se vielä haluan tähän lähtösanoiksi tosiaan sanoa, että tämä on niin kuin se mun luonto tähän asti koettu. Jotain uutta on tulossa, koska me sammutaan tuntureita, mutta se on tässä niin kuin myöskin tämä teidän luontonne tässä Järvi-Suomessa, koska lähes kaikki on kuitenkin, mitä tässä näette, niin melkein kaikki löytyy tästä ihan teidän ympäriltä. Eikö me ruveta katsoa sitä elokuvaa, niin tästä nouttiin tuosta upeasta tekniikasta, joka vielä elokuvan tekijänä täytyy sanoa, että se, että elokuvateatteri on tällä tasolla kuin nyt teillä täällä, että ne kaikki pienetkin nyanssit niin kuvassa kuin äänessä välittyy sille katsojalle, niin se on meille todella iso asia, ettei olekaan niin kuin surkeat kaiuttimet ja vähän epäselvä kuva, vaan se oikeasti on hyvin lähellä nyt sitä, mitä me ollaan niin kuin pyritty parhaamme mukaan tekemään. Nauttikaa elokuvasta ja että me uskaltaudutaan elokuvan jälkeen tähän, että jos joku haluaa tulla juttelemaan tai jotain kommentoimaan, niin mielellään otetaan vastaan niitä tunnelmia, miltä se tuntui katsojasta. Eli nauttikaa elokuvasta ja elokuvateatterista.